Jep, otetaan siitä hörppykahvia ja lähdetään hakkeen kuormaa. Tervepä tuas. Ollaan täällä vesisatteessa syksyisessä kelissä menossa taas leimikkoa kohti. Minä tuossa tuumasin kun kahvia hörppäsin, että pitäisköhän tuo kuvata uusi filmi. Arvelin, että siinä voisi kertoa vähän tarinaa niiltä ajoilta, kun vasta oli siinä aloitellut puuautoilija uraa, tai ei puuautoilija, puuautokuljettajana. Ja en ollut sitä pitkään tehnyt, että ensimmäisestä talvesta oli kyse. Siinä sain sitten johtajalta tehtäväksi käydä hakemassa jostakin X-paikoista puita. Sai itse päättää. Ei ollut niinku väliä periaatteessa, että mistä hakea, vaan siinä oli useampi paikka, että mistä niitä voi hakea. Ja sitten itse sai päättää sen, että mihinkä sitä mennä. No minä siitä yhdestä paikasta sitten kahtoin, että siellä olisi niinku kuorman verran mäntykuitua ja vähän koivukuitua ja olikohan siellä nyt muuta, ei sillä tainnut olla muuta. Ja siinä sitten tuumailin, että sinne mennään ja tuon ne kaikki puut sieltä pois, niin ei tarvii sitten toista kertaa sinne mennä. No, ensimmäistä kuormaa olin viemässä tehtaalle ja sieltä sitten takaisin tullessani alkoi lunta sataamaan, se oli ensilumi. Enkä ollut sitten aikaisemmin käynyt siinä paikassa, minkä valihin. Ja sinne sitten tuumasta toimeen. Ensimmäisenä minä kuvittelin, että ne on se ison tien varressa ne puut. Ja pääsin perille ja katsoin, että ei kun nehän on tuolla pistossa. Ja no se oli semmonen yristeys. Ja tietysti tulin justiin sieltä suunnasta, mistä on jyrkempi kääntyä siihen liittymään. No aikani siinä sompailin sitä autoa ja sain sen sitten peruutettua vihdoin ja viimein sinne pistoon, missä ne puut oli, ja mätin ne siitä kyyville. Ja pääsin sitten yrittämään siinä poispäin lähtöä, vaan sehän ei ihan niinku. Jaa, pitikö meidän tuonne mennä ensimmäiseksi, mennäänpä sinne. Niin sehän ei sitten ihan onnistunut se lähtö siitä liikenteeseen, että kun sai survottua ne kaikki puut siihen kyytille ja heittomerkeissä nostin kytkintä. Siinä autossa ei ollut kytkintä, mutta laittaa vaihteen silmään ja että nyt mennään, niin eipä mäntykään mihinkään, että siihen se niinku upposi se vehe ja ei pyörä pitänyt. Ja no minä siinä sitten rupesin kaikenlaisia konstia, mitä ajattelin, että olisi hyviä, niin kokeilemaan. Ja no
monien erilaisten yritysten jälkeen tuumasin, että ei se kyllä lähde siitä nyt oikein etenemään, että tässä on keksittävä jotakin muuta. No, mä sain ketjut sitten auton alle ja pääsin liikahtamaan se auto, että ei kyllä se kato siitä liikkuu, kun nyt on pitoja vetopyörillä ja se nitkahti semmosen 80 senttiä ehkä eteenpäin ja sitten siinä oli joku ihme reikä siinä kärry alla. Se painu se kärry sinne tiehen. Mutta no niin, uusi ongelma, että mitenkäs tästä nyt sitten eteenpäin. Arvelin sitten heti alkuun siinä, että kyllähän se varmaan, jos purkasi yhden nipun pois, niin sehän se varmaan olisi niinku ihan semmonen fiksuin konsti, mutta jotenkin tunnusti, että no ei millään tekisi mieli kyllä sitä nippua siitä ruveta purkamaan, että kun se on sitten kuitenkin haettava sieltä erikseen vielä. Ja arvelin, että no, mutta kun sitkeästi vaan yritetään, että kyllä se sieltä tulee. Ja tungin sitten sitä puuta nosturilla sinne kärry alle, kun se rupeaa kallistumaan. Ja että pistetään tuonne puuta vähän, se on pikkusen kovempi ja ehkä vähän helpompi kulukunenkin sitten, että kun suohaan sinne sitä puuta, niin se ei kangertele vastaan se maa siinä. No, ei mitään tuumasta toimme ja taas touhuttiin siinä aikamme ja niin me saatiin sitten koivukuitua sinne kärry alle, että se ei nyt ihan kaavus se vehes sinne ja no käännypäs nyt siitä. Eikö käänny? Liian nopeasti mennä. Vähän rennommin. Noin. No siinä tosiaan sain sitten mätettyä sitä tavaraa sinne kärry alle sen verran, että sai pysymään sen pystyssä ja ei muuta kuin taas kovasti yrittämään ja no sain sinne sitten hinattua sitä taas jonkun matkaa eteenpäin ja no sitten se tuntuu, että se kaivattaa se auton siihen jummiin, että ei se liiku mihinkään, se lakkaa kulkemasta se autokin siinä ja aikansa siinä teutaroi ja no sitten kaavettiin jo mursketta lapiolla siitä penkasta, että kun vähän tuonne pyörien alle, niin saa paremman pion vielä ja no ei mitään, murskeet alla ja taas yritetään ja niin se vain liikahti taas eteenpäin. Mä aloin olla jo ihan varma, että kyllä tämä tästä vielä. No aikansa siinä temusin ja totesin sitten, että no ei tämä taida kyllä tästä miksikään muuttua, että onko se aivan pakko ruveta purkaan tuo kuorma. Ja mä siellä kelloa sitten jo kahtelin samalla ja hoksi, että ei hyvänen aika, että tässä on jo kohta 3 tuntia mennyt ja mitä me on saatu autoa liikutettua, no 3 metriä. No ei nyt oikein lyö leiville tämmönen homma ja niin se piti sitten nöyrtyä ja tyhjentää yksi nippu pois siitä auton kyviltä, tai ei auton kyviltä vaan kärry etunipusta. Siinä oli 2 nippua kärryssä ja yksi niin sitten autossa, niin sen kärry etunipun purin sitä poikkeen. Ja mutta nyt jos se ei lähde, niin sitten minä en tiedä kyllä, että se on varmaan purettava koko kärry. Mutta kun testaamaan ja taas kuvitteellisesti kytki ylös, niin sehän lähti niinku ihan kyselemättä. Oli muuta kuin ajo pois. Niin kyllä siinä vaiheessa niinku kävi mielessä, että onko sitä niinku tyhmä vai onko sitä vain liian sitkeä, että sitä pitää yrittää.
niinku kaikkensa ja vähän ylitekin. No se tiehän meni sitä aika romuksi sitten, kun tosiaan tämmöstä märkää keliä oli ollut silloinkin ensi alkuun. Ja vettä satanut tietysti pitkän aikaa ja se päätie oli kyllä kovaa, mutta se pisto ei ollut kovaa, että siihen jouduttiin sitten tilaamaan remontti. Että olisi pikkusen aikaisemmin niin sanotusti luovuttanut, niin sitten olisi selvinnyt paljon pienemmällä työmäärällä ja ajalla. Ja näitä tämän tyyppisiä tarinoita tai yleensäkin tarinoita tältä metsäalalta, kun olen työskennellyt useamman vuoden, niin niitä on paljon kyllä, että paljon niitä tarinoita, monennäköisiä ja kuviakin on matkan varrelta tarttunut. Tästä tapauksesta nyt ei ole yhtään kuvaa mulla olemassa, mutta niin tässä suotta ehkä olla siitä tiestä, mutta ne on kuitenkin ei niinku varsinaisesti ole materiaalia siitä. Aika sitkeä pitää olla, mutta vähän järeen kanssa sitä sitkeyttä, että ei ihan määräänsä enempää rupia rieskaseen. On niitä sitten ollut niitäkin tapahtumia, missä se sitkeys on sitten palakittu, että kun on aikansa taistellut ja käyttänyt hoksottimia, niin siitä on sitten selvittykin, että mutta missä se mennään se rajaa siihen. Sitä vain on miettinyt. No, se tuli aika äkkiä käsiteltyä se tarina, niin voisin tähän jonkun toisenkin ottaa. Otetaan esimerkiksi vaikka yksi semmonen paikka, missä on ollut aikaisempina vuosina ennen kuin minä tulin firmaan töihin, niin sieltä oli ajettu puita ja se oli talavipaikka. Ja siinä on ollut kyllä hyvä kääntöpaikka. Mutta ei tämmöisellä vesikelillä niinku nytkin on. Ja syksyhän se oli ja kauhea kiire saada tukkia sahalle. No ja mitään, minä sinne kimpoa innoissani hakemaan kuormaa ja siinä sitten katon, että siinä on 2 kääntöpaikkaa merkattu. Toinen on semmosessa konepihalla ja toinen on siellä eteenpänä sitten. Ja no minä tuun siihen konepihalle ja siinä sitten kohta ruveta kääntämään sitä vehettä ja se menee aivan lieruksi se koko kääntöpaikka ja sen lähiseuvut ja ympäristöt ja maastot ja kaikki. Ja minä, että nythän tästä savotta tulloo, että me ollaan tässä jumissa kohta. Ja no niinhän sieltä sitten tämä isäntäkin saapuu paikalle ja siihen saapasteli ja pikkusen tuoksahti ehkä vanhat keitokset hengityksestä ja aika semmonen uho tuntuu olevan sillä ukolla. No, ei se minkään. Minä sinne sitten sille vähän sitä ihmettelin sitä asiaa, että nyt on vähän tästä saattaa peijäiset tulla meillä, että on niin paljon kuraalientä tässä kääntöpaikalla, että ei rattaat pidä. No se ei sitten hirveästi tykännyt siitä kommentista ihan selvästikään ja
Ja sitten tuumasin, että mutta otat vauhtia ja ajat tuonne pellolle, että se kestää kääntää. Ja minä kahtoo sitä tietä sinne eteenpäin, että ei maha kestää kyllä, että hyvin kapea semmonen kuja sinne kuusikon keskelle meni ja se oli jo sitä alakupaista, niin se upotti sitä autoa semmosen 15-20 senttiä. Ja mä sitten sille ehdotin, että ei me taida siihen hommaan ruveta, että jos vain niinku mitenkään mahdollista, niin koitetaan saada tässä koneen pihalla tämä vehe ympäri. Niinhän sitä sitten ruvettiin siinä sompaamaan. Mä katkasin se kärry irti siitä autosta ja rupesin sitten nosturilla työntämään sitä pois, että sais se auton siltä pois, kun se oli semmonen pikkusen kaltto se tieura siinä ja niin minä keskeytyin ajatus, kun mä rupesin katsomaan, että mihin se tuo ura menee, mutta ei se menekään mihinkään, siinä on tuonne pisto tehty. Pisto tehty tuo. Mutta joo, niin se oli semmonen pikkusen kaltto se tie siinä kohdassa ja se puski sitten se auton niinku sitä siihen ojaa. Ei sitä nyt ojaa varsinaista ollut, mutta semmonen pikkunen lonttokohta ja se kun pyörä pyöri tyhjää, niin se puski sen niinku auton sinne ojan reunaan ja niin sehän upotti sitten aivan mahoton siinä, kun ei siinä ollut mitään kovaa siinä alla. No, sain niillä nosturilla tuupittua sitä kärryä siitä ja se isäntäkin oli hävinnyt sitten johonkin sillä aikaa. Ja ehkä pari metriä kerran oli niin kuin nosturilla ehtinyt tuuppaamaan sitä kauemmaksi sitä kärryä. Sitten se isäntä tulloo sieltä traktorin kanssa ja kehuu sitten, että kun laitetaan riimu kiinni ja tää vettää ton kärryn poikki sitten. Minä sitten, että no joo, että sehän vaan passaa se nopeuttaa tää touhua kummasti. Isäntä sitten nykäsi sen kärryn sieltä kauemmaksi ja sai niinku sitten vähän siihen tilloon, että saa ruveta sitä autoa veivaan sieltä poikkeen. No kyllähän se sitten pelkän auton sai sieltä pois. Vähän ajoin Essun takasta ja muutaman kerran yritti, niin kyllä se sieltä sitten viimein tuli. Mahtuukohan tuosta ohidon vai ossuupiko se siihen? Jouduttaan tehdä tämmönen pisto, että saadaan nuo kuijut tuolta. Käännypäs nyt, ei ihan noin paljon siihen, niin ei kolhita kaikkia ympärillä olevia puita. No joo, mutta se tarina siitä sitten niin kuin lutviutui aika nätisti, että jos minä olisin lähtenyt sinne urmuuttaan sinne eteenpäin, niin me olisi jouduttu vettämään se reteli niin kuin vielä kauempaa poikki, että onneksi siinä kohtaa sitten järki sanoo, että ei se tuo tie kyllä kestä meidän ajaa, että parempi saada vehkiä tässä kohti ympäri. Näitä on näitä tilanteita sattunut kyllä vuosien aikana. Se kyllä täytyy sanoa, että sitä puuautoa kun ajoin, niin se oli kyllä niinku vaiherikkainta aikaa, mitä minulla on työelämässä ollut, että siellä kyllä sattuu ja tapahtui, mutta on se ihan mukava sitten tämä mehtäkone touhu, että täällä ei ihan niin paljon tarvii ressata sitten kaikesta. Toki välillä tuntuu, että on sitten vähän, no istun nyt siihen. Tuntuu sitten välillä, että nämä työpäivät saattaa olla sellaisia
tylsän näppäitä, kun ei oo sitä toimintaa ihan niin paljon. Että vaan kyllä sitä aina välillä täälläkin sitten sattuu. Että voisin vielä semmosen tarinan kertoa tähän olin ihan vasta aloittanut nämä hommat ja itse asiassa ensimmäistä päivää taisi olla töissä tässä firmassa ja se oli justiin tämmöstä syksyaikaa, että vettä satoi ja sinne sitten yhtä aukkua ajettiin ja kauhealla innolla sinne aukkuun iskettämään sitten, että tukkia hakemaan ja siinä oli sitten semmonen rommokohta siinä aukossa ja minä siihen tälläsin, että no tuostahan sitä männää ja kerätään puut poikkeen ja ei mutta kulaan niin tyhjänä ja sitten siinä mennessä niin sehän upsahti se kone siihen. Siihen aukun perälle. No telaat oli sitten pikkasen silleen löysän puoleiset, niin se kun sai sitä liejua sinne telojen rattaan väliin, niin eihän se kun renkkat rumpsutti tuolla telojen sisässä eikä mitään tapahtunut, ei taaksepäin. Mä siinä aikani mietin, että no niin, että mitenkä tästä selvittää. Vähän siinä yritin sitten saada revittyä sinne jotakin puita tai jotakin sinne alle, vaan ei oikein mistään ollut apua. Ja konekin oli niinku hyvin uusi mulle siinä vaiheessa, että mä ajoin hetken aikaa serkkupojan opissa semmoista 1110D Timberjackia, niin niissä oli melko paljon kevyempi kone sitten kuin tämmönen Buffalo. Niin se tuli vähän niinku yllätyksenä, että jaa, tuokin rapakko nieli koko koneen ja no ei se mitään, siitähän selvittiin sitten kyllä, kun tuli motomies siihen kaveriksi ja vetämään. Sillä siitä pääsi sitten. Mutta kyllä minä mietin silloin, että ei maha kyllä nuo johtajat, niin nehän potkii minut pois täältä, että ei ne tämmöstä toheiloa tänne kyllä töihin ota, että ensimmäisenä päivänä ajaa vehkeet niinku ikkunan pieliä myöten jummiin tonne suohon. Mutta ei se mitään, siitä selvittiin ja töissä ollaan vieläkin, että ei se varma ihan niin paha juttu sitten ollut kuitenkaan. Eikä ollutkaan, niitä sattuu kuitenkin aina silloin tällöin. Ja on sattuna myöhemminkin. Joo. Kovasti odotellaan tässä lumisatteita ja pakkasia, ei lunta tarvitsisi sattaa, mutta pakkasta kun tulisi, niin se aukaisi uudet työmaat tuolta sitten. Niin tämä vesisatteen kanssa niin ei oikein paikat kestä kyllä touhuta äärimmäisen paljon, että jos vain pakkasta tulisi, niin päästäis uusille savotoille sitten. Vielä on tekemistä riittänyt, mutta kuinka kauan sitä riittää, niin sitä ei tiedä. Ja alkaa pikkuhiljaa kuormakkin siitä muodostua. Niin nakellaan nämä tästä kyytille ja kello on 7:30 tiennoilla. Muutama tunti ja sitähän Suomi lähtiä sitten viikonlopun viettoon. Mutta jos tommoset tarinat niinku kiinnostelee, niin minä voin kyllä niitä kertoa lisää, että
ehkä tuohon kerrontaan tehdään vähän parannuksia, mutta vois vähän käsikirjoittaa niitä, niin on ihan tuumailua se tarinan kerronta, mutta joo, niitä on kyllä paljon ja mä voin liitellä kuviakin, jos mä löydän niin niihin tarinoihin sitten päälle. Sitä näköjään se on niinku yksi entinen työnantaja sanoo, että kun paljon tekee, niin paljon sattuu ja kun paljon sattuu, niin siihen tottuu. En tiedä sitten onko se niin vai olisiko sitten kenties jonkunlaista pientä kehitystäkin tapahtunut tässä hommassa, ettei ihan niin paljon ennen satu. Mitä isompia fiksaatioita mulle ei muistaakseni ole kyllä lähivuosina sattunut, että no silloin joskus alussa kun rupesin mehtäpuolella touhua, niin silloin kyllä sattui melko isojakin kömmäyksiä. Ja niistä voin kertoa joskus lisää, mutta en nyt tälle videolle ota niitä, että jääkö tuonne tuokse, ei sinne jää. Niin voin kyllä joskus toisella videolla kertoa kyllä niistä lisää, mutta tälle videolle nyt ei mahuteta niitä ennen, että siinähän tuli jo useampi noita kiinni, mitä muistin näin niinku äkkiseltä, tuommoisia pikkutöppäyksiä. Sen muistan, että ne tuntui silloin aikanaan, että kyllä se niinku toiminta loppuu siihen, että potkut suopi vähintään, kun kömmäyksiä sattui, mutta eipä se sitten. Niistä selvittiin ja opittiin ja eteenpäin päästiin, että kyllähän niitä virheitä sattuu kaikille ja yleensä sen kaikista parhain opettaja on se kantapää, että sen kautta kun opettelee kaikki, niin kyllä sitä aika hyväksi voi pian tulla sitten. Mutta joo, minkähän mittainen on tämä pätkä nyt tässä. Täällä alkaa kuorma olla tuossa kohta puolelliin täysin, niin voitaisiin lopetella tämä video tähän ja oho, sinne mennään vielä yksi. Otetaanpa sekin völjyyn sieltä. Mutta tosiaan niin voitaisiin lopetella tämä video tähän ja palataanpa ensi kerralla sitten taas uusien tarinoiden tai videoiden tai touhujen merkeissä. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua, mikäli tämä viikonloppuna ulos tulee. Morjes!